Sanotaanko nyt vaikka, että... Noin ei koskaan tapahtunut. Uusi peli. Liberal and atheist. Religious state. Ehkä tämä olisi ihan hyvää tähän, kun kerran... kerran minä yritän saada nyt tästä itselleni... itselleni tuollaista... Mikäkään se nyt sana oikein olisi? Joo, peli ei näköjään ihan pitänyt tuostakaan. Kimmo vieköön. Kokeillaan Gaiatopiaa. Minä en edes viitsi nyt vaihtaa edes noita. No joo, tämä näyttää toimivan. Hyvä niin. Well done. Juupa joo. Technology backwaters. Water in the inner city riots, organized crime, binge drinking, vigilante mobs, ja sillä tavalla drug addiction, homelessness. No joo. Tällä kertaa minä oikeastaan taidan yrittää pitää tätä everyonea niin tyytyväisenä. State Health Services täyteen. Ja... Deathtiä ei ole kovin paljon vielä. Landmine ban. No joo, bannetään ne vaan. Ja sitten... hetkinen... Paljonko environmentalisteja? 70%. Ihan kivaa. Police forcea voitaisiin... Community policing, se ainakin... Se ainakin on erittäin hyvä tuollainen. Jostain pitäisi varmaan saada lisää tuloja. Hybrid Cars Initiative. Petrol Tax. Mutta se on niin kallista muuttaa. Kimmo vieköön. Yritetään seuraavalla vuorolla tai jotain. No ja katsotaan, mistä nämä kabinetissani pitävät. Farmers, middle income, socialist, commuter, retired environmentalist, smokers ja drinkers. Sinä et kyllä tule koskaan tulemaan olemaan kovin hyvässä maalissa minun kanssani, joten etsitään joku toinen. State employees ja environmentalist. Tämä on vähän aika lailla unelma juttu. Yes. Property tax. Tällä on aika huonot vaikutukset noin kaikki Kimo vieköön. Airline tax, mitä se tekisi? Kapitalistit eivät pidä. No, Kimmo vieköön, syönköön päänsä vaikka. Joo. Appoint UN ambassador.
edelleenkin minä käytän tätä. Carbon tax pienentää kaikkien pitämistä. Energy efficiency parantaa. Enpä tiedä, onko minulla varaa pitää tätä nyt niinkään kovin hirvittävän korkeana. Tosin tämä environmentalistien pitäminen melkeinpä syrjäyttää tuon kaikkien pitämisen, niin ehkä minä en muuta sitä nyt ainakaan. Kimmo viekään. Kaateks, mitäs kaikkea se tekee? Environmentalistit pitävät ja motoristien membership pienenee. Jo se kuulostaa hyvältä idealta. Death warning. No joo, bennetään vaikka tuo. Ja olisiko täällä jotain muita tuollaisia tobacco tax, se kuulostaa ihan järkevältä. Luxury goods tax, katsotaanpa mitä kaikkea se tekee. Equality ja wealth ja capitalist. No. No Kimmo vieköön. Ehkäpä tämä on ihan järkevää, kun kerran wealthien pitäminen onnellisena, niin ei ainakaan vielä ole kovin järkevää. Joo, yritetään pitää mahdollisimman paljon. Debt ceiling reached. Kimmo vieköön. No ja pari nopea peli tuo. Ei kyllä tule kysymykseen tämä. No joo, kun tämä välillä kaatuilee tässä, niin minä päätin, että menen suoraan peliin, enkä teitä vähän niin kuin ärsytä sillä. Tämä on varmaan järkevää laittaa täyteen, kun siitä ei ole näköjään oikein mitään haittaa GDP:lle sellaista, paitsi että ei ole varaa siihen. Sales taxista saisi paljon, mutta corporation tax. Tämä olisi aika iso saaminen, mutta se vähentää GDP:tä ihan hirvittävästi. Jopa. Property tax. Wealthy ei kyllä oikein pidä siitä. Mutta jostain nyt on saatava kyllä näitä tuloja, joten odotellaan vaikka se yksi vuoro vielä. Ja joo, bännätään. Ja kenelläkäs olikaan täällä se drink. Drinkers ja sillä tavalla. Näköjään ei kellään. Hyvä niin. No niin, mikä näistä on vähiten paha? Income tax, katsotaanpa. Equality ja parantaisi ja wealth ja kaikkien earningsit pienenevät ja no joo, tämä näyttää sellaiselta järkevältä.
Teacher's Strike ja Brain Drain. Children's Food. No, kun lifespania piti yrittää parantaa, niin Regulate Children's Food. Kimmo vieköön. Kaateksi voisi laittaa täyteen, se ei oikein mitään oikein hirvittäviä haittavaikutuksia ole sillä. Bännätään vaan se tax evasionia. Katsotaanpa miten voisi poistaa tuota tax evasionia. Ei oikein mitenkään. Minä tarvitsen lisää political capitalia. Motoristit eivät todellakaan pidä tästä. Mutta minä pidän, joten laitetaan vaan tämä. Bailout Company. Do nothing, kun kerran minä yritän pitää näitä everyonea ja sillä tavalla pitämässä minusta 0,30%. Eipä ole paljon väliä sillä, että minä pidän noita motoristeja tyytyväisinä. Miten middle incomea voisi parantaa? Homelessnessia, jos poistaisi, niin se unemployed benefit. Tämä pienentäisi homelessnessia. Joo, laitetaan vaan täysin sitten. Reserveja on jonkin verran, mutta kyllä tarvitsen lisää. Subliminal advertising. No, bännätään vaan ne. Monument vandalized. Petrol protests. High levels of fuel tax have led to a small number of highly vocal citizens staging street protests and protests at both gas stations and the depots from which fuel tankers are dispatched. This is resulting in queues at some gas stations and total closures at others. Business will suffer badly if drivers cannot fill their tanks and motorists are not surprisingly outraged. Haha, se pienentää car usagea. Hehe. Mutta pahentaa everyonein pitämistä. Crimea on vielä aika pahasti. Mihinkäs kaikkeen tämä vaikuttaa? Liberaalit eivät pidä tästä. Katsotaan paljon. 0%! Ei kun hetkinen, tuli motoristit. Ja patriotit, niitä on vielä vähemmän. Tästä nämä kaikki oikeastaan pitävät. Crimea pahentaa. Ei kun hetkinen, nyt se pienentääkin sitä. Joo. Paitsi että tämä maksoi niin paljon, pitää jotenkin saada sitä incomea jostain. Oliko se road building, jonka pystyisi poistamaan? Oil drilling, opportunity, prevent drilling, kun tämä on eco-friendly society ja sillä tavalla. Joo, tämä laitetaan pieneen, tämä on hirvittävän kallista. Ban alcohol, joo, adverts. Kimmo vieköön, middle income ja wealth eivät kyllä todellakaan pidä minusta. Äh.
Technology Backwater oli yksi sellainen aika paha juttu. Mutta kun minulla ei ole vieläkään sitä rahaa oikein. Odotetaan vielä vuoro, niin ehkä sitten minä pystyisin. Kaikissa näissä on jotain ongelmia näiden kanssa, että High Mission Limits. Kiehtovaa. Waiting. Keep Ban in place. Katsotaanpa, jos olisi jotain Plastic Back. Tällä on oikeastaan ainoastaan hyvää juttua. Technology grants, small business grants, taxia yritetään saada lisää. Drinkers membership, joo. Tämä on taas niitä erittäin hienoja ideoita laittaa. Message from Minister. Tony Allen, currently working as your chancellor, is displeased with current government policy, which is unpopular with core supporters, wealthy people and self-employed people. As a result, there is a danger of a minister wanting to spend more time with her family in the near future. Ministerial resignations hurt the popularity of your government, so it may be worth adjusting your policies to placate their supporters. Minimum wage. Joo, varmaan on järkevää. Tobacco taxia en pysty laittamaan. Luxury goods taxin pystyn. Mitäs tämä brain drain olikaan? Ai niin, nyt minä muistan. Joo, se oli sitä, että niitä järkeviä ihmisiä lähtee pois täältä. Joo, ehkä ei laiteta tätä. Hetkinen, menikö se kuitenkin? Vaikka minä painoin eskiä. Kimmo vieköön. Missä olikaan se brain drain? Sitä ei tällä hetkellä ole. Ban Fox Hunting, joo. Deficitia on. Reservit alkavat käydä vähäisiksi. GDP tässä pitäisi jotenkin ihmeellisesti saada nostettua. Olisiko se vaikka tämä? Tämä vähentää Technology Backwateria ja parantaa GDPtä. Joo, se voisi olla yksi juttu. Tämä vähensi sitä Everyonein pitämistä kimovieköön. Pitäisikö yrittää vaikka... Enpä tiedä. Wealthia pitäisi jotenkin saada parannettua. Niiden pitämistään minusta. Road pricing. Ei oikein mihinkään nyt ole varaakaan. Ja nämä ovat ihan hirvittävästi pudonneet taas. Ei kyllä oikein hyvin mene taaskaan. Ehkä olisi pitänyt tähän yrittää. Tai johonkin. Technology Backwater oli niin.